Meille kaikille on annettu valtava voimavara, meidän mielemme. Oletko koskaan miettinyt, miten käytät mieltäsi, mitä ajattelet? Me olemme sitä, mitä me ajattelemme, ja me tulemme siksi, mitä me ajattelemme. Jos ajattelemme myönteisiä ajatuksia, niin meillä on hyvä olo, ja päinvastoin. Meidän ajatuksemme saavat aikaan siis meidän tunteemme, ja meidän tunteemme kautta me alamme toimia. Toimintamme kautta me saamme aikaan tuloksiamme. Jos me emme ole tyytyväisiä tuloksiimme, niin me voimme aina vaihtaa meidän ajatuksiamme ja palata takaisin siihen ja vaihtaa niitä ja sitä kautta toimia uudella tavalla ja parantaa tuloksiamme. Mieli on hieman kuin lihas. Pidämme hyvää huolta kehostamme ja miksi me pitäisi myöskin hyvää huolta meidän mielestämme. Voimme mieltämme ravita monella hyvällä tavalla ja mitä me katselemme tai mitä me kuuntelemme tai mitä me puhumme. Meillä on olemassa fyysiset aistit, joita me voimme käyttää haluamallamme tavalla. Meillä on olemassa myöskin älyllisiä tekijöitä, mielen muskeleita, joita hyödyntämällä me voimme vielä huomattavasti parantaa meidän mielemme hyväksi käyttöä. Yksi niistä on mielikuvitus. Einstein sanoi, että mielikuvitus on tietoa tärkeämpää ja kaikki oikeastaan on, mitä ympärillemme voimme nähdä, on mielikuvituksemme tuotetta tai jonkun mielikuvituksen tuotetta. Me ajattelemme kuvin. Jos me haluamme saada aikaan ulkoisia tuloksia, niin meidän täytyy muuttua ensin sisäisesti. Ja se, mitä meillä on ollut historiassa tai mitä meillä on tällä hetkellä, niin sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, mitä meidän mahdollisuudemme ja mitä meidän potentiaalimme on. Meidän täytyy ensin vain päättää, mitä me haluamme ja alkaa toimia. Ja sitä kautta alkaa tulla uusia tuloksia.